Tervehdys ja Pantsai. Tänään Laakasen Nathan tiimin haastelu on saapunut. Harri Pelenyyssen, tervetuloa. Kiitoksia. Yes. Haluaisitko kertoa hieman itsestäsi? No ihan lyhytikäisyydessä, niin pikkusen reilu 50 ja 7-vuotiaana ensimmäisen kerran Kuopiossa niin Särkkäri ja Saukot sieltä lähdettiin rakentaa pelaajapolkua eteenpäin. Kylläkin. Eli 7-vuotias olet silloin ja keväällä kun se syntyi vai talvella vai kavereiden kanssa vai miten? Kyllä se talvella syntyi, lähdettiin ensimmäisiin saliharjoituksiin. Särkiniemen koulusalissa. Särkiniemen koulusalissa ja meillä oli aivan loistava ryhmä Särkiniemessä siihen aikaan. Ja siitä muutama vuosi eteenpäin, niin 7 kappaletta, niin löytyy harvinaisia pelimiehiä samalta kadulta ja melkein samasta talosta, niin 77 ensimmäinen ja vielä tällä hetkelläkin ainut juniorin joukkue, joka on voittanut Norwegian Cupin. Okei, joo. Siinä aikaisemmissa haastattelussa on tullutkin esille, eli mitä ikäluokkaa te pelasitte sillä? Eli 65 syntyneet kaverit ja niin pelattiin D-juniorissa. Okei, se on Norjassa. Norjassa kyllä, huippuvuosi. Norwegian Cup, Suomen mestaruus ja sitten vielä piirijoukkueiden Suomen mestaruus. Enempää ei voinut sille kaudelle voittaa. Kerro tuossa, että samalta kadulta on tullut kavereita. Haluatko avata vielä kertoa, ketä ne mahdollisesti oli? No kyllä, mä Niskasen Karin kanssa kaveri, joka pelasi koko uransa Kuopion palloseurassa. Niin Kari Niskanen kyllä, niin voitti kultaisen kengän kyseisessä turnauksessa. Ja varmasti reilusti yli 100 SM-sarjaottelua pelasi. Maalivahti Miettinen Rokka Timo. Timo Miettinen. Kyllä, löytyi meidän kanssa muutama SM-sarjamatsi sieltä. Ja Tika Tarmo oli sitten meidän siirtyi aikoinaan Kingsiin sitten. Ja sen verran aikaa mennyt, mutta kyllä niitä kavereita meillä paljon oli sieltä, ketä löytyi tästä kyseisestä joukkueesta. Eli silloin suuri alku KuPSi 7-vuotiaana ja salireenit Särkiniemen koulun salissa ja oletko kerrottu kavalamme siihen? Meillä oli Kytän Risto oli silloin meidän innoittu, kyllä, joka aloitti meitä vetämään ja ensimmäinen kosketus jalkapallo ja oikeanlainen oli sitten, että ura on jatkunut sitten tähän päivään asti. Aivan loistavaa nuorisotoimintaa tehtiin siihen aikaan Särkiniemessä. Eli sä KuPSin Napulassa, KuPSin Saukoissa aloitit ja missä vaiheessa junioriin KuPSin junioriryhmiin, mitkä edusjunioriin päädyit? Se oli 10-vuotiaana ensimmäisen kerran, Voronsa Ismo veti vuosimallia 64, eli mä pääsin vuotta vanhempien poikien matkaan silloin jo 10-vuotiaana. Se oli kova koulu nuorelle pojalle, mä itse marraskuussa syntynyt ja siellä oli melkein 2 vuotta vanhempia poikia oli matkassa. Hyvin otettiin vastaan ja Voronsa Ismo oli tosiaan mun ensimmäinen juniorivalmentaja kaupungin yhtenäisessä joukkueessa ja sen jälkeen miettii se Ape vetikin sitten tuonne edustusjoukkueeseen asti. Vuosi 86 asti pelasin sitten junioripelejä ja sain pelata sitten tällä. Kutsi Ajunni mestarin voitit sinä vuonna ja siitä edusjoukkueeseen. Siitä edusjoukkueeseen 84 jo ensimmäinen peli. Sain yli-ikäisenä pelata sitten Ajunnossa ja siihen aikaan ne pelit oli ne, mitkä kehitti ja niitä tuli todella paljon aina kaudella. Mutta sä 3 yli-ikäistä hän saa pelata siellä. Joo, kyllä. Se on vähän muuttunut siitä niistä ajoista, mutta on hyvä kuulla tämäkin puolella. On, ja siihen aikaan A-juniori SM-sarja arvostettiinkin ihan eri tavalla, mitä tänä päivänä. Se oli se melkein se ainut polku, mistä mentiin sitten edusjoukkueessa. Siinä oli vähän sitä päällekkäisyyttä ja pystyt A-junissa pelaamaan ja edusjoukkueessa ja rintaryhmän. Ja varmaan samana päivänä, kun sattui pelejä, mutta sitä jaksoi sen nuorena. Nuorena jaksoi ja niin kuin sanoin, niin ne oli pelit, mitkä kehittyivät. Kyllä. Mutta tietysti on oma harjoittelukin varmaan vaatinut Harrin pelejä, niin se on sinun aikana, että varmaan neppalut ja pihapelit on tullut hyvin tutuksi ja Kainyyssä velin kanssa ja sitten muitakin kaverita ja mitä lähiopetuksessa, niin ne on varmaan ollut yksi osa kanssa jälkipalloa. No joo, sanotaan, että se oli meidän aikaa onni onnettomuudesta, ei ollut kännyköitä eikä tabletteja eikä muita. Koulusta kun päästiin, niin ensimmäinen alkoi pihapelit, ne oli talvella jääkiekkoa, kesällä jalkapalloa.
monipuolista urheilua siihen aikaan saatiin harrastaa. Kyllä, metsässä liikkumista ja kaikkea mitä muutakin hiihtoa. Kyllä, meillä oli hiihto ja mäkihyppy oli siihen aikaan Särkiniemessä. Mika Kojonkoski oli varmaan samoja aikaa. No Mika oli samaan aikaan pelannutkin meillä Saakossa sitten. Ja kyllä Mikalle se mäkihyppypuoli jätetään saavutukset sinne mutta Mika oli tosiaan naapurin poikia meille. Lohkretti miehiä oli hän siinä. Kyllä, kyllä. Joo, minäkin itse Särkiniemessä kuksen saakossa pelannut, niin muistan niitä hemmoja ja ihmisiä. Ja siihen aikaan oli valtavasti nuoria poikia ja sitä liikuttiin porukasta, tehtiin milloin mitäänkin. Ja sitten se niin kuin hyvät elämänpolut löytyi siltä. Kyllä, pääsi löytymään pohjat sillä tavalla, että pääsi eteenpäin elämässä ja jalkapallossa. Joo, monipuolinen liikunta tosiaan ja eri ikäistä porukkaa, kun siellä liikkuu, niin pääsi nuorempana vähän vanhempiinkin poikien matkaan. Että niin esikuvia riitti tosiaan siihen aikaan Särkiniemessä. Reilusti. Oliko tämmöisiä kavereita kuin 80-luvulla, jotka pelas ulkomaillakin, semmoisia kavereita oli siinä vaiheessa? No kyllä, siihen aikaan niitäkin löytyi sitten. Ukkosen Urin kanssa on käynyt aikana. Belgiassa kävi Urin luona pari viikkoa aikana olemassa, mutta mulle ei sopimusta suotu sillä, mutta sitten onneksi nuorempi velipoika kuittasi tämänkin asian sitten muutamia vuosia myöhemmin. Kyllä. Sitten Petteri Kupiainen oli siinä aikaan. Kyllä, Petteri Kupiainen oli. Asuin siellä korkeassa kerrostalossa. Joo, Lokrettien ykkönen ja mä olin Nelokrettien viitosessa. No niin. Tuttuja kavereita. Kyllä, juuri näin. Mutta oma uraa vielä, kun se edusjoukkueeseen päästä silloin 84, 85, 86 sitä alkaa, niin haluaisitko kertoa sitä ajasta ennen sitten siirtymistä seuraavaan seuraan, eli sitä aikaa? Onko minkälaisia muistoja ja ajatuksia siinä? 89 Suomen Cupin finaali yksi juttu, niin se ovat varmaan vähän ensipäin vielä, mutta ennen sitä. Siellä paljon tapahtui, siellä pelastiin tuo pelipaikka, että mikä oli se pelipaikka? No alempi keskikenttä oli tuo omin pelipaikka ja kyllä se A-junnossa silloin nähtiin, että seuraa omille junioreilla on mahdollisuus päästä edustusjoukkueeseen. Siihen aikaan se oli se ainut pelaajapolku, että hoidit hommat A-junnossa hyvin, niin saat mahdollisuuden edustusjoukkueessa näyttää. Ja se piti ansaa. Ansaita se homma ja tietysti siellähän piti sitten jo raivata isompia nimiä tieltä pois ennen kuin vakituinen pelipaikka sitten niin edustusjoukkuessa niin aukeni, mutta loistavia vanhempia tyyppiä ilman Petteri Kupiasta tai Leo Hootsusta tai Odo Turusta, niin tuskin tämmöistä uraa olisi tullut koskaan pelattua. Että niin kyllä ne auttoi nuorta poikkaa, silloin mä sain tehdä omia hommia ja poiskattua vähän perään sitten. Siipien suoja on niin sanottu. Kyllä, joo. Paljonko tuli Kupsa näitä pelejä yhteensä arviolta? No yli 150, yli 200 peliä mulla on sitten Veikkausliigasta ja pääsarjasta löytyy, mutta niitä on vaikea sanoa, siinä oli välillä oli pieniä loukkaantumisia, pelikieltoja ja muita, että monta hyvää peliä jää pelaamatta. Niin, mutta monta hyvää peliä on pelattu ja jokainen peli on, ne on tärkeitä ja ne monen ihmisen mieliin. Ja sen aikaisen kupsin kannatti, että ihmiset, kun on seurannut jalkapalloa Venäjälle, legendarisen Venäjälle välillä, niin on pelejä kahtunut, niin siellä on nähnyt huikeita temppuja. Kyllä. Että sama kaveriporukkahan meilläkin pitkään pysyi tuossa 85-86, aina tuonne 91 sitten, kun seurasta siirrettiin taas kohti Valkeakoskea, mistä sitten uusi ura alkoi, mutta todella paljon hyviä pelimiehiä ja matkan varrella jäi Kuopioon. Silloin rakkaita muistoja ja mukavia, hyviä pelaajakavereita ja tämmöisiä, niin ihan kiinnostaa kuulla, mitä vaikka pelimatka, joku juttu, tuliko mieleen tai joku. No äkkisistä niitä ei tule, että niin mullahan oli jo siellähän oli miljoonia tarinoita tapahtuu ja sattuu aina matkoilla, mutta niin kyllä se aika hierarkista hommaa oli sielläkin, että niin korttipöydässä piti ansaita paikka, jos mennessä takaosastolle päästä. Ja osa pelasi korttia, osa luki lehtiä, kirjoja siellä, osa nukkumaan. Ja osa opiskeli mahdollisesti. Kyllä, joo. Koulukirjoittelija, opiskelukirjoittelija. Oli, että Kupiassa Petteri aikoinaan luki ihan pitkälle itsensä niin paljon. Reissullakin oli kirjat mukana. Ja Petterin kanssa oltiin Saksassa, niin kämpiksi ja sitten, että hommansa hoiti sielläkin kun ammattimies sitten. Niin kyllä. Haluaisin avata se vuoden 1989 Suomen Cupin finaali Olympiastadionilla Valkeakosken Hakaa vastaan. Ja peli oli aika jännittävä ja sitä vanhaa taltioltia on tullut katsottua siinä, niin Heikki Turunen oli teille valmentajana siinä.
Heikki oli alkukaudesta valmentajana, mutta tuota niin pelasi sitten itse finaalissa ja teki maalinkin. Ensimmäisen maalin Heikki teki, että tuota hatun nosto Heikille, että tuota pudotti jalalla muistaakseni. Kyllä, se siinä oli pari hyvää syöttöä, helppohan siitä oli Heikin tehdä sitten, eli tuota, mutta Heikille hattua nosto, mahtavan homman teki, että tuota niin vaikka erotettiin valmentajan pestiltä, niin tuli sitten pelaamaan ja auttamaan joukkuetta, mutta se oli jo niin spesiaalinen koko finaali, että tuota niin jos edellisestä illasta lähettää, niin, tuota, niin Mörköhän joutui tuota keskeyttämään harjoitukset sitten ennen finaalia, koska tuota, niin kaikki halusi saada ansaita paikan finaaliin sitten ja tuota, 11 vaan pääsee pelaamaan. Ja, tuota, aika kovaa leikkiä oli jo sitten Mäenlänniemellä ja se lupaili jo niin hyvää sitten itse finaaliin, että tuota, niin aika luottavaisin mielin lähettiin. Tuota, se on yksi niitä harvoja matsia, mihinkä voi sanoa, että tuota, niin, oltiin luottavaisia, uskottiin itseemme ja tuota, tiedettiin, että meillä on mahdollisuus luottaa finaali. Tietysti 3-2 tiukat lukemat, mutta tuota, niin pelinä ihan hyvä mielessä. Vähän mennyt, että edes kyllä, ne oli valmistautuvat harjoitukset edellisenä iltana. Iltavaloissa vedettiin Mäenlänniemellä ja reenit oli todella kovat. Siellä jokainen halusi ansaita tuota, ne avauskokoonpanon paikan ja tuota, olla se arvomies. Työ lähetti sitten yön kähmään, kun Helsinkiin vai aamalla? Mentiin lentokoneella, mentiin, että seura satsasi siihenkin hommaan, satsasi ihan kunnolla. Ja, tuota, niin, lentokoneella? Rissulasta? Kyllä, Rissulasta Helsinkiin, Vantaa. Kyllä, ja sieltä sitten pelin paikkakunnalle ja tuota, niin, itse Olympia stadionille. Tuota. No, siellä bussi odotti Helsinkiin Vantaa osaan. Kyllä, ja tuota, ainut virhe, mikä tehtiin sitten tuota, niin pelin jälkeen oli, että jäättiin sitten tuonne gaala-iltaan, jäättiin Helsinkiin, olisi ollut aivan mahtavaa tulla fanien kanssa junalla sitten Kuopioon. Mm. Monta junavaunullista oli porukka. Kyllä, sieltä hyviä tarinoita on kuultu, mutta on valitettavasti me ei päästy mukaan sen kekkereihin. On kiinnostaa kuulla, että pelasiko sinä niin täysin ammattilaisen vai työelämäisen samaan aikaan? Kuopiossa mä olin tuota, niin, pankin palveluksessa, eli vahtimestarina olin KOP:lla ja sitten okay. Tuota, niin Säästöpankilla. Ja Valkeakoskelle kun siirryin, niin, tuota, niin osa-aikaa olin täysin ammattilainen siellä ja sitten mä olin loppuaikana sitten sekä että UPM:llä oli tanssia ja tuota, niin, pelasin jalkapalloa, mutta siellähän se oli sitten tuota, niin, semmoinen puolipäivä homma, että aamuharjoituksiin pääsi ihan normaalisti ja UPM maksoi palkan ja sitten illalla vedettiin tuossa kolmen jälkeen alkoi sitten meidän iltaharjoitusta. Mutta Valkeakosken hakassa pelasti? 6 vuotta tuli siellä pelata. Joo. Oliko se sillä, että sen jälkeen sitten se tavallaan se sitten tuli tuo Kuopion takaisin ja pelasitko PK3, olisiko se silloin? No KuPSissa pelasin 2 kautta ja sitten lopetin PK3. Eli se varmin porukka tavallaan olisi PK3. Joo, kyllä. Eli se KuPS, se ura, milloin sai päätepisteen tavallaan? No 99, silloin pelaajana saa 99, eli tuota, niin, ykkösdivaria pelattiin silloin. Ja tuota, okay. Niin, edellinen kaus kakkosesta noustiin ykkösen ja tuota, niin sitten 2000, mikä piti olla viimeinen sopimusvuosi, niin, tuota, niin meni sitten Iisalmessa ja onneksi 2000 sitten seura nousi sitten tuota, niin Veikkausliigaan, että sinällään tuota, niin, sinä jäänyt hampaanko lommittaisiin. Eli sä oot nähnyt sen KuPSin Oy-vaiheen ja perustamisen ja uuden tulemisen ja uudet ponnistukset ja ajatukset ja mietteet ja tämmöistä vaiheet. No kyllä joo, että varmasti niitä vanhoja virheitä on tehty tässä uudessakin hommassa, että kyllähän se silloin 80-luvulla me nähtiin, että tuota, niin aika vähän pystyttiin saamaan tuota vahvistuksia Kuopioon siihen aikaan, että silloin omat pojat tosiaan pelasivat, että tuota, niin muistan joskus 86-87, niin tuota, Kuusosia vastaan Lahdessa, niin, tuota, niin meidän joukkueen keski-ikä oli 22 vuotta, mikä oli aika nuori porukka, mutta siitä huolimatta tulosta pystyttiin tekemään, jokainen saa mahdollisuuden näyttää. Sitten tuota, kun nähtiin, että seuralla ei resursseja ole, niin mehän käytiin pelaamassa täällä, en muista vuosilukua 90 jotakin se oli, kun tuota, niin kaikki Kuopiosta lähteneet kaverit pelasivat sitten Kuopion pallosarjoitusjoukkueita vastaan täällä hallissa. Ja lukemat taisi olla ihan, olisiko ollut 2-numeroiset, että tuota, niin, niitä pois lähtiöitä oli sitten vähän liikaa. Ja, tuota. No, 99 ja 2000-luvun alkupuolella PK:ssa 37 pelasit ja silloin naulasit nappulakengen ilmeisesti seinään ja se oli tässä se pelaajaura tavallaan. Kyllä. Ja, kyllä. Mutta se on tietysti eri näkökulmassa seuraan sen jälkeen varmaan lajia ja olet nähnyt monenlaista kuopiolaisen jalkapallon elämässä. Miten sä ajattelet savolais- ja kuopiolais muuten sen jälkeen, miten sä näet sitä aikaa?
tuota, 20-luvun alkuvaiheesta nykyhetkeen? No sehän on muuttunut ihan radikaalisti tämä homma, että tuota, silloin tosiaan meidän aikaan 80-luvulla tiesi, että pelaajapolku menee suoraan omista junioreista edustusjoukkueeseen, mutta kyllä tänä päivänä ostomiehiä meillä alkaa olla niin paljon. Että tuota, Mutta savolaisetkin näkyy jonkun kyllä verran. Näkyy, ja tuota, niin kyllä samanlaiset elementit meillä on edelleenkin täällä olemassa, että kyllä taitoon tämä homma perustuu onneksi vieläkin täällä Kuopiossa, että kyllä nämä kuopiolaiset ja savolaiset on tunnettu tuosta taitavuudesta ja tuota, peliälyltään sitten. Se on se ihan oma luokkansa on sitten, että tuota, niin kyllä moni vielä haluaa nauttia, tuota, vaikka se ihan samanlaista opi joskus seikkaistuu. Pidetään pallo omilla ja tuota, niin vähän höynäytellään siitä. Vaatitteen laadusta. Kyllä se sitä on. Tuota, tietysti siihen aikaan 70-60-luvulla ja varmaan 80-luvullakin oli niin pelaajia oli aika paljon. Ja tuota, sitten on tietysti muitakin kilpailevia lajeja, hyviä lajeja on löytynyt ja tämmöistä liikkumisen muotoa on löytynyt kaupunkiin ja tota, vähän sitten nuoret harrastaa, mutta tietysti se niin kuin tavallaan se massa, tavallaan se pelaajamassa tai harrastajamassa on tämä määrä, niin on tietysti on vähän kaventunut varmaan sen vuosien varrella, mutta nyt puhutaan niin kuin pelaajapolussa, niin junioriduksessa varmaan niin kuin 1200 junioria tällä hetkellä, eikä siihen aikaan kun säkin olet aloitellut, niin on varmaan ehkä enemmänkin ollut. On voinut olla, mutta tuota, niin meidän aikaa oli sitten hyvät kirittäjät, oli siinä koparit ja elo sitten no mukana. Eli tuota, joo, tiedettiin se, että tuota, niin omasta kaupungista löytyy sitten tuota, niin vaihtoehtoja, että jos ei pärjää, tuota, niin kyllä siellä aina joku sitten ohi menee. Et se oli hienoa aikaa, että niitä vaihtoehtoja oli tuota, niin peluareissa. Kyllä, ja pääsarissa oli 20-luvun alkupuolella, oliko vuosi 81, niin Kupskoparit ja Elo pelaa samaa. Kyllä, joo, se on upeita hetkiä. Varmaan on kahtamassa niitäkin pelejä useampia. On, monta paikallispeliä on nähnyt tuota liveenä ja onneksi jonkun saa itse pelatakin, niin kyllä ne ihan omanlaatuisia olisivat. No niin, Harri. Tuota, tässä erinäisiä asioita on tuotu auki ja puhuttu niitä auki, mutta viimeis kuunnella vielä se puoli, että tuota, käytkö sä vielä niin näitä junioriden pelejä tai Kupsin A, B, Kufun pelejä tai edusaukkojen pelejä, Kupsin pelejä, käytkö kahtamassa tai seurattu jalkapalloa, mitenkin tarkasti? No kyllä on kuopiolaista jalkapalloa tullut seurattua ihan suht hyvin, että tuota, niin kuluneella kaudella niin tuota, niin tuommoinen parikymmentä nuorta matsia, eli A ja B on aika hyvin hallussa ja tuota, niin kolmeen vaille kaikki edusjoukkueen pelit ja tuota, niin jokunen Kufun matsikin tuli katsottua, että tuota, aika hyvä tatsi on tällä hetkellä. Kyllä, se Kufu on tällä hetkellä pelaajapallon yksi osana ja ennen Kupsin edusjoukkue, että niin, tuota, sielläkin Patrik Alaharvi tällä kaudella nousi sitten Kupsin edusjoukkue. Eli pelaajapallokin jollain tavalla toimii siinä. No kyllä se toimii ja tuota, niin kyllä nuorten poikki on hyvä saada noita miesten pelejä alle, tuota, että ne kehittää. Miesten kakkosessa kehittää varmasti enemmän kuin A-junnojen pelit, mutta tuota, niin se on myös tarkkaan mietittävä sitten, että tuota, kuka seuraa näitä. Niinpä. Meidän nuoria miehiä, että tuota, niin se ei riitä, että ne pelaa jossain, joku kertoo, miten ne on siellä pärjännyt, että tuota, joku suunnitelma siellä on hyvä taustalla olla sitten, että tuota, niin kaverit pelaa sitten oikeita sarjaa oikeassa aikaa. Siellähän meidän tuntuva yhteyden tuntuva J.P. Niskanen tekee sitä ansikosta teiltä talenttivalmentajia ja käy keskustelua valmentajien kanssa. Ja Kupsin P ja A ja Kufun valmentajien, Kupsin edusjoukkojen valmentajien kesken, että miettii jokaisen pelaajan pelätulokkuun siinä, että se on ihan hyvä kuulla sitä, että just tätä, että sä näet erittäin tärkeänä tämän asian ja silloinhan sitä niin kuin on mahdollista pelaajan niin kuin edetä ihan Kupsin edusjoukkojen asti ja miettiä uraa sinne eteen. Kyllä, kyllä, että kaikkihan tähtää vain ja ainoastaan se, että tuota, saadaan niitä nuoria miehiä nostettua sinne oman edustusjoukkueen, että pelaavaan kokoonpanoon, ei vaan vaihtopenkille. No, se, mitä aikaisemmin tuli tuossa esille, niin se on ansaittava se pelipaikka. Ja tietysti ne kokeneimmat pelleet on sitten apuna ja tukena ja valmentajat ja kaikki taustahenkilöt, mikä joukkueessa on. No näin se pitäisi mennä siellä. Että tuota, niin yleensä nuoret pelaajat tulee sinne jollain vahvuuksilla, tulee sinne, tuota, niillä ei vielä ehkä ihan kokonaisvaltaista näkemystä ole itse siitä pelistä, mutta tuota, niin. Yleensä ne on kuitenkin jollain osa-alueella lahjakkaita. Se on sitten vanhempien pelurien oikeastaan niin, tuota, niin juttu sitten hoitaa se homma, että tuota, ne saa pelata omilla vahvuuksilla ja vanhemmat vähän opastaa ja neuvoo siinä, että tuota, ei voi 18-vuotias kaveri vielä täysin valmis olla joka homma, mutta tuota, niitä tarvitaan, tuota, se on se. Koktaili on sitä
nuorta ja vanhaa ja kokemusta ja nuorta intoa tuolla kentällä. Nuorta ja Savolasta tämmöistä yllätyksellistä. Sitä tarvittaessa. Kyllä. Nyt ollaan Kuopion hallissa ja jalkapallo peijässä ja pelaat kupsi A8, kun tuolla siinä ryhmässä Raiden Junkman ja Ape Miettinen ja Rönkyrin siellä taustalla ja sen aikaisia pelimiehiä on tuolla niin kuin pelaamassa. Ja millä mietteen tänä päivänä nyt hetki, kun nyt vähän höntsäilemään pääsee, onko mukava pelaada? Aina on mukava, kun pääsee vähän hikoilemaan. Että ja samat kaverit on tässä parikymmentä vuotta mukana pysynyt jo meillä. Että tunnetaan toisemme ja tiedetään, miten pelataan. Ja on mahtavaa, että Ape Randri on vielä tuossa mukana. Että kyllä niitä vanhoja juttuja tuolla saunassa aina muistelussa. Kyllä, mukava on. Ja missä ihminen, jokainenkin on aina elämässä ja missä asustellaan ja menee työelämän haastat aina. Mutta hyvää kokkointa ainakin kerran vuodessa yhdessä. Kyllä, kyllä. Että 30 vuotta siitä on vaan, niin aika. Mutta näistä joutuu lähtemään kesken haastatteluun sitten niin tosi toimi. Kiitoksia. Joo, mutta kiitoksia ja palataan astialle. Otetaan jatko joskus toisen kerran. Toisen kerran. Hyvä. Joo. Näin.